Mun nimi on Martti Setälä. Toimin asiakkuus- ja kehitysjohtajana InstaTrust Oy:lle. Mä haen vahvistusta mun tiimiin toteuttaa mahdollistaa meidän kasvustrategia. Ehkä se vahvistus olisit sinä. Tervetuloa mun mukaan. Mä kerron vähän tarkemmin nyt siitä, mistä tässä on kysymys. InstaTrust on Insta Innovationin 100% omistama tytäryhtiö. Ja meidän leipälajia on turvallisuusjohtamisen ja turvallisuuskoulutuksen palvelut. Ja me toimitetaan niitä vaativille yritys- ja viranomaisasiakkaille Suomessa tällä hetkellä, jatkossa myös kansainvälisesti. Ja tähän juttuun sä tulet mukaan. Mietin, että mitä voisi olla hyviä meidän porukan toimintaa kuvaavia asioita. Yksi juttu on mun mielestä tämä perusta, ikään kuin tiilimuuri. Me ollaan hyvin sitoutuneita, dedikoituneita oman duunin tekemiseen ja toimintaan. Me ollaan innostuneita omasta tekemisestä, mutta sen lisäksi me myös halutaan innostaa meidän asiakkaita. Se on yksi iso juttu. Meillä on vahva kehittämiskulttuuri ja kehittämisorientaatio. Aika hyvin meidän toimintaa ja tekemistä kiteyttää konserninkin mottona ja pääasiallisella asiakaslupauksena toimiva lupa luottaa. Meihin on lupa luottaa. Mikä tekee meidän toimimisesta kiinnostavaa? Tehtäväkenttä. Erittäin monipuolinen tehtäväkenttä, mahdollisuus toimia asiakkaiden kanssa, kehittää ratkaisuja, tarjota ratkaisuja. Tiimi. Meillä on todella innostunut, osaava ja sitoutunut tiimi. Mahtava porukka. Paljon vapauksia toteuttaa itseäsi ja vastata näistä tehtävistä ja vastuista. Tässä hommassa on mahdollisuus osallistua uudistamaan turvallisuusjohtamista ja koulutusta, tekemään uusia asioita ja kehittämään. Me ollaan osa isoa konsernia, joka tuo konsernin vakauden ja tuen. Meillä on erittäin hyvä porukka tässä ympärillä, joka tukee meitä meidän tehtävien hoitamisessa. Se luo hyvää vakautta toimintaan. Meidän ydintä on johtamisharjoitukset. Me toteutetaan niitä jo yli 10 vuoden kokemuksella, hyödynnetään omaa teknologiaa pirun hyvien, innostavien, vaikuttavien harjoitusten tekemisessä ja vedetään niitä harjoituksia yrityksille ja viranomaisille. Tässä olisi penkki vapaana meidän tiimiin. Uudistaa turvallisuusjohtamisen ja koulutuksen palveluita. Voit tulla tähän mukaan asiantuntijana, myyjänä tai mikä parempaa molempina. Tervetuloa.